mukaan Aurora Cyberneticsin sydämeen, eli tuotekehityslaboratorioon. Mitäs sä oikein teet? Mä sain just tän prototyypin valmiiksi. Tsekkaa tää! Oh my god! Onks se tulossa markkinoille pian? Tiina, älä leiki meidän prototyypillä. Jos suurpää saa kuulla, saamme kaikki potkut. Paitsi ehkä Aatos. Äläs nyt. Olemme kaikki yhtä hyviä työntekijöitä. Eivät kaikki kasvin lehdetkään tuota yhtä paljon energiaa kasville, mutta ei se silti pärjäisi vain yhdellä lehdellä. Kutsumanne vieras on täällä. Suurpää. Kerro, että projektimme on aikataulussa. Se on tohtori Suurpää. Kaikki näyttää hyvältä. Uuden ajan aamunkoi sarastaa jo. Ja minut tullaan muistamaan maailman historian suurimpana nerona. Hyvä. Tästä ei sitten hiiskuta kenellekään. Ja muista, kenelle työskentelet.